Vaasa Logistics on projekti erikoiskuljetuksiin keskittynyt huolintaliike. Ja tämä kuljetus niin on tsekeistä tänne Kokkolan työmaalle meidän hoidossa. Ja on suunniteltu tätä noin vajaan vuoden verran ja tässä on nyt sitten toteutusvaihe menossa. Ja nyt säiliöt on täällä Kokkolan satamassa ja tänään niitä ruvetaan purkamaan ja siirretään sitten tämän ja huomisen päivän aikana työmaalle. Ja 123 tonninen säiliö siirretty työmaalle ja ensimmäinen 240 tonninen purettu lavetin päälle ja laiva käännetty ja nyt olisi vielä yksi nosto jäljellä 240 tonnia. Parasta aikaa Voikoski Kokkolan työmaalla. Käynnissä toinen työpäivä. Eilen saatiin illalla laiva purettua ja matkaan. Illalla siirrettiin myös kaksi takana näkyvää nosturia työmaalle. Ne on kasattu tänään. Aamulla siirrettiin ensimmäinen 234 tonnin säiliö tuohon paikalle ja kohta aletaan nostamaan sitä kolmella nosturia. Ensimmäisen tankin ensimmäinen nostovaihe on suoritettu. Nyt siirretään seuraavaksi nosturia ja samaan aikaan toinen tankki on lähtenyt satamasta kohti työmaata. Urakkapäivä, puolipäivä ja molemmat säiliöt paikallaan. Saatiin mukava räntäsade tähän vielä piristämään tunnelmaa. Kerätään koneet pois ja sitten työmaalla alkaa ollakin jo pian valmis.